kahvelle juttelemaan yhdessä käsitöistä Taijan ja Hennan kanssa. Tänään meillä on nyt sitten aiheena, kesä lähenee tuolta, kun kelit lämpenee, niin meillä on nyt ihan kesä mielessä täällä. Jep. Ei ihan joka aamu kyllä siltä näyttänyt tässä viimeisen viikon aikana, että kesä lähestyy, mutta me kovasti uskotaan, että kesä sieltä tulee. Kyllä, kyllä. Täytyy sen viimeistään joskus iskeä päälle. Ja usein ainakin itsellä kesä tekee sen, että neurotyöt jää vähän vähemmälle. Mm. Että ei enää huvita pitää paksua villapadan tekelettä sylissä ja neuloa sitä kauhealla kesäkuumalla. Semmoinen ihana mohair hiostava. mutta kyllä aina jotain tulee kuitenkin tehtyä. Ja kesällä on kiva tehdä semmoisia erityyppisiä juttuja. Kyllä, mutta nyt näin, kun huhtikuu on jo hyvässä vauhdissa, niin kesäneuleita, kesäprojekteja kannattaa nyt viimeistään pistää. Kyllä. Puikoille ja kutimille. Niin, topit on yleensä suht nopeita neulottavia, mutta kun ne neulotaan ohuista langasta, niin siinä menee sitten kuitenkin yllättävän kauan. Mm, just näin. Että kannattaa lähteä ennakoimaan. Ja varsinkin, jos ottaa vaikka puuvillalankaa tai pellavalankaa, niin se on vähän eri tuntuma kuin villalangassa. Kyllä. Siinä, miten se käyttäytyy. Niin. Kyllä. Tänään jäämme inspiraatiota omiin suosikkeihin. Kyllä. Onko sulla nyt tällä hetkellä kesäneuleita jo? Ootko sä tehnyt aikaisemmin kesäneuleita? Kyllä mulla aina yleensä tulee aina fiilis, että olisipa kiva tehdä joku kesätoppi. Ja nyt on taas semmoinen fiilis, että vitsi, mä haluan kyllä tehdä jonkun kesätopin. Ja se on mulla suosituksista täällä se, minkä mä itse asiassa haluaisin tehdä, niin kerron sitten siitä, kun sen hetki koittaa. Lupiinitopin tein silloin pari kesää sitten ja viimeksi, kun on ilmestynyt niin kuin Noitan kesälehti, missä oli kesätoppeja ja silloin oli se Siro lankakaupoissa, niin sit siitä on neulonut kesätopin. Joo. Mutta aika vähän mulla on semmosia niin kuin itse tehtyjä toppeja. Joo. Mulla oli kans justiin mielessä toi lupiinitoppi, että vaikka mulla on jo se, mutta jotenkin mä oon niinku haaveillut, te olette varmaan huomannut jo, että mulla tuo pinkki väri tässä on ollut pitkään mielessä. Joo. Mä oon haaveillut semmosesta niinku strawberry pink värisenä sitä lupiinitoppia. Joo. Olisi aika ihana, semmoinen niin kuin vähän semmoinen kropattu ja oi, että se olisi ihana. Joo. Mutta ei nyt tällä hetkellä lankavarastoista kyllä löydy sen väristä. Että ehkä ensi kesänä. Niin, että jaksaako ottaa sinne asti. Joo. Mutta itsellä on kyllä myös se, että kun kesä lähenee ja varsinkin kun kelit lämpenee, sitten jotenkin innostaa enemmän lähteä ulos ja liikkumaan. Että se niin kuin, tavallaan luonnollisesti alkaa hiipumaan se neulominen. Viime kesänä ei ollut ihan semmoista, että kyllä mä niin kuin tasaisen tahtiin aina vaan päästelin menemään kaikkia neulottavia. Ja joo. Et toki mulla oli tosi pitkä kesäloma, että siinä tuli aikaakin tosi paljon. Kyllä. Mutta en mä tiedä, oliko viime kesänä niin hirveän lämmin? Mä en muista yhtään. Ei ollut ihan siis silleen, niin kuin, niin. Oli silläkin lämpöiset jaksot, mutta ei nyt kyllä ihan semmoinen superkuuma ollut. Joo, kun mä muistan, että kun mä oon niin kuin aloittanut jo viime kesäkuussa sitä yhtä neuletakkia, just se ruutukuvioinen, että mä tein sitä joskus kesäkuussa. Joo. Yleensä en mä niin kuin enää siinä kohtaa mitään mohair-paksuja neuleita tee. Niin yllättävää. Mutta joo, kyllä ne niin kuin, tavallaan se kelin tai tämä niin kuin säälämpötila vaikuttaa tosi paljon siihen, että mitä huvittaa neuloa. Kyllä, kyllä. Ja usein mulla tulee kesällä siis itsellä se, että mä haluan virkata. Että jostain syystä semmoinen puuvilalanka ja virkkailu on niin kuin kivaa. Ja niin kuin, some on täynnä just semmoisia kivoja virkkaustöitä. Mutta mä oon sanonut kaikille, joiden kanssa mä neulon ja puhun neulomisesta ja käsitöistä, että jos mä sanon, että mä ostin lankaa ja mä meinaan ruveta virkkaamaan, niin mua pitää lyödä niin kovaa näpeille, että Henna lopeta. Jos sä oot edelliskesän virkkaus tekeleen valmiiksi, niin sitten voit. Katsotaan sitten uudestaan. Niin, ja aina kesken mulla virkkaushommat, että sitten se moti jotenkin loppuu kesken. Ihan sama, miten kivaa projektia on aloittanut, niin mun on hankala saada virkkausyttyä jostain syystä loppuun. Joo, mulla on kyllä sama, että mä aina haaveilen jostakin ihanasta virkatusta kassista ja kaikesta tällaisesta ja topeista. Ja jossain kohtaa mä teinkin muutaman topin, mutta mä oon vissiin myynyt ne pois. Joo. Mutta silleen just, että se on niinku itse kun on alkanut nimittää itseäni prosessineulojaksi, eli tykkää niinku sitä prosessista, niin mä oon myös prosessivirkkaaja. Kyllä. Eli se niinku kaiken testailu ja semmoinen kokeilu ja että aha, tästä tuli nyt tämmöinen ja näin, niin nekin oli semmoisia niinku testejä. Että ne oli jostain lankavarannoston langoista tehtyjä virkailukokeiluja. Ja niin kyllä, joo. Sitten mä taisin myydä ne, kun en mä sitten käyttänyt niitä. Niin. Aivan. Mutta vois kokeilla uudestaan. Kyllä. Samanlaisia, mutta vähän erilaisia kuitenkin. Että kyllä multa yksi virkattu toppi itse asiassa löytyy Ravelry-kirjastosta odottamassa. Noniin. Mutta se on ihan semmoinen peruspylvästä vaan. Niin kuin. Aa, niin, joo. Että ei eroa mitenkään mistään, ei ole mitenkään merkittävästi erilainen kuin muut yleensä. Että. Joo, aivan. Mutta kyllä mulla on noita, niin kuin, mulla on lupiinitoppi, sit mä oon tehnyt ton Paula Strikt, eli semmoinen saksalainen neulesuunnittelija, niin sillä on semmoinen Cecile Top, eli siinä on, olisikohan siinä 6 oikea ja 6 nurin semmoinen ihan perus toppi fingeringlangasta, niin sen mä oon tehnyt pariin kertaan. Ja noniin. Näitä on laventelina ja tumman harmaana ja mitähän muuta sitten, soldotna kroppeja löytyy 2. Mutta en mä niitä hirveästi kyllä kesällä käytä, kun on kuitenkin DK-langasta, ne on aika paksuja. Ja villaa.
Ja niin, villaa merinoa. Mm, joo, kyllä. Niin, tota. Se vaikuttaa kyllä tosi paljon se langa niin kuin siihen, että mitä huittaa myös pitää päällä. Mm, kyllä. Mulla oli tehtynä semmoinen kropattu teepaita. Se oli joku Novitan ohje sinne, semmoista niin kuin Ragolan hihat, mutta se oli niin kuin lyhyt hihanen, että tosi pienet. Mm. Ja sitten tavallaan hihat oli niin kuin pitsiä. Joo. Ja mä tein sen, muistaakseni ehkä jostain Cotton Recycled Novitan-langasta. Siis aivan ihana. Mutta sitten se, kun se oli niin paksu se kierrätetty puuvillalanka, niin se sitten tuli niin kun tosi raskas pitää päällä. Että tykkäsin siitä, siinä oli hyvä istuvuus, mutta sitten mä oon kanssa mielestäni ehkä myynyt sen sitten jossain kohtaa. Mutta että, joo. Mitä nostit nyt inspiraatioksi ja suosituksiksi tälle kesälle? Mikä on semmoista, mitä haluaisit itse tehdä? No ihan ekana listalla on toi Camisole number 9. Joo. Eli semmoinen ihan oikeastaan se, mitä varmaan kaupoistakin löytyy, ihan semmoinen perustopin näköinen niin sanotusti. Joo. Niin jotenkin inspaa semmoinen ihan perus, se on jotenkin heti on haaveillut, että on monta eri väriä, että olisi valkoinen ja musta ja sitten olisi joku neutraali ja joku kiva väri ja että olisi niinku mismatch niin sanotusti, että voisi ottaa niinku, joka päivä olisi eri väriä ja sitten niitä voi kuitenkin käyttää talvellakin esimerkiksi niinku niin. Kaiken kerroksittain. Alla, kerroksittain ja tälleen, niin olisi niinku. Joo, perustoppi. Niin, kyllä. Mikä sulla on niin kuin numero 1 suositus nyt tälle kesälle? Tämä on semmoinen kuin Bed the Bed Jacket Disco Stitchiltä. Eli se on tommoinen niin kuin edestä solmittava, tommoinen aika niin kuin herkkä ja romanttinen malli. Ja tota niin. Siitä on vähän variaatioita noissa kuvissa. Mä en ole tätä ohjetta vielä ostanut. Mm-hmm. Että on niin kuin hihallista ja hihatonta versiota. Ja sitten tommoinen, missä on vähän niin kuin pidemmät röyhdöt ja vähän lyhyemmät röyhdöt ja niin kuin näin. Ja nimenomaan tykkään tuosta, mikä niinku tuossa on kuvassa ensimmäisenä, että se on niinku vähän pidempi mitta niinku tuossa topissa ja sais niinku sitä sitten vekslata itselleen. Mutta se on nyt niinku mun number one ja just tämä, että tämä on niinku mun niinku listalla, että tämän varmaan haluan ottaa seuraavaksi. Ja Disco Stitchillä on muitakin esimerkiksi tämmöinen trumpettihihanen sidottava Look at Me Leo toppi. Jotain ehkä tämän tyyppistä, tämän ohjeen mä oon muistaakseni ostanut. Joo. Niin. Haluaisin ehkä kans tehdä, mutta toi voi olla ehkä myös niin kuin semmoinen loppukesän, alkusyksyn, kun on jo vähän vilposta ehkä, ja sit haluu jonkun toisen vaatteen päälle heittää tommosen kiirottavan painon. Kyllä, aika kivoja. Mäkin alan fiilaan kyllä noita. Niissä on kyllä oma juttunsa. On, kyllä. Ja siis kävin läpi muutenkin Ravelossa tämmösiä, mitä oon laittanut ylös, ja muutama nosto. Sirdar on suunnitellut tämmöisen second stage sweater, missä on siis tommoinen kiristysnaru tuossa niinku keskellä, että se tulee niinku tavallaan, että se voi niinku rintojen välistä nostaa niinku rypytykselle tuohon. Joo, aika kiva. Vaikka tuo pitkähihainen paita, aika tommoinen niinku kevyt niinku heittää ja ottaa mukaan, että jos tarvii vähän jotakin niinku lämmikettä, mutta ei sit kuitenkaan niin. Just johonkin vaikka rannalle, kun yleensä aina tuuloa ja kaikkea. Niin, toi on jotenkin tosi kiva niinku luukki. Onko toi neulottu? Vai virkattu? Neulottu. Aa, näytti ihan jotenkin virkatulta. Joo, siinä on joku tommonen. Aa, niin se on tolle. Joo. Mä luulen, että se on tehty vaan siis niinku langankierroilla. Kyllä. Mut joo, kiva tommonen. Ja siis tässä se on raidallinen, mutta varmaan voisi olla myös yksivärinen. Että niinku toimisi semmosena. Näkyykö siellä muiden tekeleinä yksivärisinä? Mulla ei ole tämä nyt netissä tällä hetkellä. Joo. Ei sittenkään. Mutta kaikki, mistä puhutaan tänään, niin on linkattu meidän jakson kuvaukseen, niin sieltä voi jokainen käydä sitten tsekkailemassa, että minkälaisia töitä me ollaan tänne nostettu. Ja sitten mä aika vähän nykyään ostan sukkaohjeita. Tai se sukkaohjeen pitää olla semmoinen, että mä en pysty sitä niinku ottaa lasit neuloon niinku omin silmin. Että ei voi laskea silmukata tosta. Että niin, että toi kuvi on noin ja noin ja toistuu noin ja noin. Mutta siis tämmöinen kiva, tässä on varmaan siis useampi sukkaohje. Tämän nimi on Just Peachy Pumpkin Sockset. Eli tässä tulee siis sukkaohje tommoseen ihan tavalliseen kirjoneella villasukkaan, missä on siis persikka, ja sitten tuossa toisessa on kurpitsa. Ai että. Ja se on niinku tavallaan sama pohja, mutta vähän variaatiolla, niin sitten saa kurpitsa. Mä luulen kurpitsan. Joo. Niin, varsinkin nuo persikkasukat on ihan tosi söpöt, kun yleensä kesällä käyttää paljon niinku pitsisukkia, semmoisia kevyitä ja puuvillasukkia, ja niillä on kiva nukkuu, ja ne on aika juhlavia. Mutta tämä persikkasukka nyt jotenkin silleen kutittelee mun semmoista. Ihana. Semmoista niinku Harry Styles-kesän kyllä, fiilistä. Kyllä, kyllä. Että nämä on ihan tosi söpöt. Mutta mä oon ehkä just semmoinen, että mä sen ehkä tuosta kattelen ton mallineuleen ja sovella itse loput. Ei vaan siis Inspiraatio saa kuitenkin aina ottaa. Kyllä, joo. En
sitten toki sitä mitenkään omakseni väittäisin, vaan sanoisin, että inspiraatiota hain Stone-Knitsin ohjeesta. Siis mulla on täällä kanssa kaksi Stone-Knitsin sukkaohjetta nostettuna, ja mulla on itse asiassa molemmat löytyy jo kirjastosta. Herding Cat Socks, eli siinä on kissoja, menee silleen rivinä. Ne on ihania, kun siinä mallikuvassa siinä on niinku eri värisiä kissoja. Ne on jotenkin sypöt. Kissat inspiroi tällä hetkellä. Kyllä. Ne on jotenkin ihanat. Ja sitten löytyy vielä toi, ja mulla on ostettunakin toi Breakfast Socks. Joo. Eli siellä on niinku tai se on semmoinen, sitä voi niinku varioida, eli siinä on alun perin siinä niinku avokaadokuvioita, mutta siitähän saa myös kananmunan. Eli jos sä vaihdat sen niinku valkoiseksi ja keltaiseksi, niin sitten sä saat sitä kananmunaa. Aivan. Ne on jotenkin ihanat. Molemmat on niinku listalla pitkään, että pitäisi tehdä, mutta et en ole nyt vielä saanut aloitettua, kun koko ajan on vaan kaikkea. Niin kyllä. Projektia puikoilla. Mutta mitä muuta ennen kuin mennään noihin niinku ihan, tai jos mä nostan täältä semmosia, mitkä ei ole niinku perustoppeja tai tämmösiä, niin itsekin on tehnyt Sari Nordlundin Vinona Dress. Joo. Eli semmoisesta niin kuin pellavaa puuvilla sekotelangasta, olisikohan se ollut Sanneskarnin tyklinestä, eli sitä vähän paksummasta, niin oli jotenkin tosi kiva kyllä neulottavaa. Ja mä varmaan jossain kohtaa syyslomalla niitä aloitin, kun mulla oli tuo 7 päivää 7 aloitusta haaste, niin mä muista puhuinko mä silloin täällä podissa niistä. Kyllä sitä siitä. Joo, niin oli kyllä, vaikka mä aluksi vähän taistelin ja varsinkin sen käsialan kanssa, kun oli noita nurjakerroksia, tai mentiin nurjalla puolella, kun se lanka oli jotenkin semmoista, että mulla oli tosi niin kuin eri paksunen se nurjapuoli, tai siis löysempi käsiala siinä niin kuin nurjalla puolella kuin oikealla puolella, niin piti vaihtaa sitten silleen, että mulla oli niin kuin vaihdettava puikkosetti, niin että mulla oli toisessa päässä oli puolikokoa pienempi puikko ja toisessa isompi, niin sitten aina kun mä menin nurjalle puolelle, niin aloin se sitten pienemmillä puikoilla sitten taas. Oikean puolen sitten paksummalla puikoilla, niin mä sain sen sitten mätsäämään. Dedication. Dedication, kyllä. Mitä vain. Joo. Mitä vain tiheyden takia. Kyllä. Mutta muuten oli sitten tosi kiva neulottava. En ole nyt vielä pitänyt kertaakaan, kun jotenkin se on aika lyhyt sitten mulla tuli, kun mulla oli kuitenkin, mä otin pienemmät puikot kuin ohjeessa. Mä en halunnut niistä niin tavallaan löysää kuitenkaan, mutta se vaikutti sitten siihen, että mä olin ostanut just saman verran kuin mitä ohjeessa oli saanut lankaan, niin sitten se jäi vähän lyhyemmäksi. Ei haittaa. Mutta en ole nyt vielä pitänyt sitten. Mutta on mielessä, että olisi kiva laittaa musta pitkä hienen sinne alle ja sitten sukkahousuun ja toimisi kyllä hyvin. Se siihen päälle tälleen, niin kuin vielä tämmöisillä kylmemmillä keleillä, mutta sitten kesällä. Joo. Ihan mahtavaa. Joku teepaitakin alle ja kyllä. Ai, että toimii. Niin suosittelen kyllä sitä. Mitäs muuta sulla vielä on? Sitten mulla on housuistakin pari eri vaihtoehtoa. Mulla on täällä Kudelmiani Flow Pants. Joo. Hyvinkin semmoiset niinku oikeastaan verkkohousut. Et ei niitä voi niinku ihan yksistään pitää, että sitten kyllä pitää olla jotain alla. Joku vähintään joku. Joku no, festareille nyt voisi mennä. Festareille, niinku fiilaan ihan hirveästi festareille. Joo. Että olisi niinku, ei ole nyt vielä tiedossa, että meinkö festareille kesällä, mutta että noiden puolesta on vähän haaveille, että voisi päästä, että niinku tekisi noin ja sitten laittaisi ne festareille. Ai, että. Kyllä, ja mitenkä nopeasti tulisi, kun niin, on tuommoista. Joo, jep. Väliään. Olisi ihanat. Mutta sulla oli kans jotain housuja siellä. Joo, siis tää on semmonen, minkä mä oon niinku ihan silleen semivahingossa löytänyt jo monta vuotta sitten, siis hobby, joka on ehkä vähän silleen jotenkin shady-sivusto. En mä tiedä, onko se, mutta mä itsellä on kans vähän semmonen, että mikä tää on. Niin, sus. Niin, vähän jotenkin semmonen fiilis. En tiedä, kertokaa meille, mitä fiiliksiä teillä on hobbyista. Kokemuksia puolesta ja vastaan. Mutta heillä on siis ilmaisia ohjeita, ja niitä on muun muassa sanonut. Niin heillä löytyy tämmöiset virkatut Margaret-housut. Ne on kyllä kivan näkö. Joo, tuommoiset niin kuin pitkät suorat lahkeet, ja sitten siinä menee niin kuin tuossa sivusaumassa molemmin puolin tuommoiset niin kuin kukkakuviot, mikä tavallaan sit niin kuin näkyy läpi, tai sit niistä kukista näkyy läpi. Joo. Niin noissa on jotenkin tosi kivaa. Ne on aika niin kuin ehkä pienehköt, että näissä ei hirveästi ole niin koko vaihtoehtoa, mutta virkattuna, niin totta kai sä voit lisätä tavallaan sit niin kuin leveyttä aika helposti, kun vaan teet niin kuin pidemmän. En ole tutkinut, että mitenkä nämä niin kuin virkataan. Ja sitten jotenkin se, että mä itse ehkä enemmän neuloisin, koska virkatut jutut jää mulla aina kesken. Joo. Mutta vielä noista verkkojutuista, niin sitten toinen tämmöinen, niin mikä on, olisi niin kiva pikkuprojekti, niin Die Cat Studio, joka siis, he ovat tekevät siis lankoja, tai sitten värjäävät lankoja, niin heillä on myös ohjeita, ja heiltä löytyy tämmöiset Tanja-verkkosukat. No ihanat. Ja nämä on siis ihan sikahienot. Näissä siis ilmeisesti yhdistetään neulontaa ja virkkausta, että selkeästi tämä verkko-osa on niinku virkattu, mutta kärjet, kantapää, resori on neulottu. Joo.
Että niinku, nämä on niinku tosi hauskat. Ja sitten just se, että no vitsi, entä jos ne tekisi vähän pidemmät, että sitten olisi niinku neulutut verkkosukat. Että niinku, olisi aika next level ja niinku taas niinku festariosastoa. No kyllä. Että et niinku, ei ainakaan olisi niinku liian paksut ja niinku isot sukat niinku kesäksi. Ja ihana, kun on tehty tämmöisestä neoväristä, niin sitten jotenkin on. Vetää myös joo, huomiota. Joo, ja jotenkin niinku, loppukeväästä, kun on jo sitten tuommoista niinku keliä, että voi vähän farkkujen lahjettakin vähän rullata ylöspäin ja kaikkea, niin laittaa tuommoiset neoväriset sukat, verkkosukat sinne jep. Tennarien kanssa. Niin, ai että! Mä luulen, että tämmöisen pikku sukkaprojektin voisi ehkä niinku voisi ottaa, joo, ja varmaan neuloa. Jostain fingerin vahvuusesta, niin joo, mä en muista. Niin tota, löytyy kyllä itseltä tuolta lankavarastosta. Kyllä, kyllä. Tossa kun kävin pääsiäisenä niitä läpi, niin siellä on yllättävän paljon sitä fingerivahvusta lankaa. Aivan. Mutta en tiedä, miten onnistuisi tommonen niin kuin, tota, jämälangoista. Että olisiko mitään, jos tekisi niin tuollaisena monivärisenä. Meneekö vähän liian sekavaksi? En tiedä. Sitä voisi koittaa. Miltä sä näyttäisi? Tämä on vaikka eri väriset sukat. Niin, sekin voisi mismatch. Kyllä. Ai että. No sitten tota, pitkään on tuossa kattellut ja haaveillut. Jessie Maedilla on tuollainen Flutter Butt Shirt setti, tai Flutter Butt Shorts, ja sitten on se shirt. Eli shortsit ja toppi. Niin ihanat ne shortsit. Joo, niin se vähän. Siis ihan muuten perus shortsit, mutta sitten siinä lahkeessa on semmoiset niinku röyhelöt. Ja paidassa myös. Paidassa on myös silleen, että se on niinku suoren linjainen tästä olkapäistä, mutta sitten siitä lähtee semmoiset röyhelöt. Ja se on aika niinku avara se kainalo, tai siis käden suu. Mikä joo, kädentiä. Käden suu. No joo, joo. Ja sitten siinä on vielä helmassa on niinku se röyhelö. Mä oon katsellut, että osa on tehnyt ilman sitä röyhelöä. Sekin on tosi kivan näköinen. Että ei ole sitä röyhelöä siellä helmassa. Mutta ne shortsit. Niin hienot. Mä en tiedä, miten se nyt, jos tekisi vähän pitemmät, ne on aika niinku silleen lyhyet. Joo, joo. Että jos tekisi vähän pitemmät. Niin, niin sitten voisi olla silleen vähän niinku salonkikelpoiset. Ja tai sitten tekisi ihan niinku täysmittaiset housut ja sitten se röyhelö olisi siellä helmassa. Joo. Jos tekisi oikein tosi ohuesta langasta. Olisi kyllä. Tai jos se olisi puuvilla pelava. Kyllä. Voisi toimia. Voisi toimia. Mulla on kans Jessie Maediltä tässä yksi kesätoppi, mihinkä ihastuin siis välittömästi, kun näin sen Instagramissa, eli Outline Tank. Joo, toi on kiva. Joo, missä siis neulataan ihan tämmönen aika perus V-aukkonen kesätoppi, mutta sitten siitä tiputetaan silmukoita joo. perille asti, niin sitten siihen tulee tommoillaan tommoset kyllä. outlineit joo. siihen toppiin. Kyllä. Mä muistan, kun sillä tuolla Jessiellä oli Instagramissa testinolta kutsu siihen, ja sillä oli niinku, että se näytti, että miten se tehdään, ja sitten mä olin, että ai vitsi, miten siistiä, ja pitäisikö tehdä, ja sitten mä olin jotenkin, että en mä tiedä, olisiko mulla käyttöä ja näin, mutta kyllä mä edelleen on sitä katsellut Instagramissa, tai, ja tuolla tota, Ravervyssä on suosikeissa, että kyllä. kuitenkin niinku fiilaa, että sitähän voi aina tehdä vähän pidemmän. Niin, niin kyllä, joo, eikä toi silleen niinku paljastava toppi ole, että ei, vaikka siihen tulee noin. Että se on aika kropattu, mutta sä voit aina tehdä pidemmän. Kyllä, joo. Joo, sit mulla on samalta suunnittelijalta on toi So Summer Shirt, eli ihan, siis ihan perus teepaita. Joo. Mutta jotenkin niinku kiva semmosellekin niinku tilaa, että jos tarvii jonkun perus teepaidan mallia, niin siitä voi ottaa vähän. Noniin. Vähän tuota niin inspiraatiota. Kyllä. Ja on tuota teepaidasta tuli mieleen, mähän tein nyt justiin tosta Ronja Hakalehdon ohjeella Vilja. Joo. teepaidan, niin oli oikeasti tosi kiva ohje. Ihan semmoinen perus, että ei tule raklahihoja, vaan semmoinen niin kuin vähän ehkä pudotettu olkalinja. Ja siihen sitten tehdään ne hiat. Mutta siinä oli kiva, kun siinä tehtiin semmoinen taitettu hia, vähän niin kuin olisi teepaidan hiaa taittanut sitten ylöspäin. Joo, joo. Oli jotenkin tosi kiva. Ja sitten hänellä oli kivasti tota YouTube-ohjevideo siitä, että miten ne tehdään ne hiat. Joo. Niin se oli tosi kiva. Että oli oikeasti tosi simppeli ja helppo tehdä. Ja joo, joo. Mä tein siihen taskuun sitten tähän näin vielä rintaan. Best. Lisäksi, että mulla oli haaveissa, että mä kirjoisin siihen kukkia ja kaikkea siihen taskuun, mutta tuota, se nyt vielä odottelee. Joo, mä sain just kirjastosta varauksen se Embroidery on Knits-kirjan. Mä en osta vielä hirveästi. Se ei mulla töihin. Oi ei. Se on mun toimistopöydällä ollut nyt viikonloppu. Haaveillut perjantai-iltapäivällä, niin. että nyt mä aloitan viikonloppuna. Ja niin, no ei siis, tota, niin, mutta ei siinä ilmeisesti myöskään ole ihan niin kuin varsinaisesti ne ole ohjeita, vaan enemmän niitä ohjeita siihen kirjontaan. Joo, mulla on se kans, mä sain sen synttärilaiksi. Niin tota, mä sitä kans tuossa joku päivä lueskelin ja kattelin, että kyllä se vaan se kirjonta jotenkin, kun se on tosi paksu ja iso kirja ja niin kuin hirveästi on ohjetta ja kaikkea, että mitä kannattaa ja miten kannattaa ja kaikkea, niin vaatii semmoista niin kuin perehtymistä toi kirjonta, että ei ole silleen, että mäpä tästä nyt aloitan. Niin nopeasti vaan. Että niin kuin on haaveillut just, että kirjoisin muutenkin niin kuin muuhunkin kuin neuleisiin. Ja se olisi kyllä just semmoista kesäkäsityötä tekemistä kirjonta. Joo. Mä ostin jo mun liinilangat ja mulla on kirjontakehut ja kaikki on jo valmiina. No niin, pitää vaan aloittaa tekemään. Ja mullahan on itse asiassa semmoinen läppäritasku, ihan perus musta, niin mä ajattelin, että siihen olisi kiva jotakin kukkia ja tämmöistä. Hei, ihan sika hyvä, joo.
Että niinku, se on kuitenkin semmoinen, että se on ollut mulla iät ja ajat. Sen joo. haittaa, että jos se nyt menee vähän pilalle ja kaikkea. Niin, niin, että voi vähän niinku harjoitella. Niin. Joo, ihan loistavaa. Mutta se vaatii just sen, että et, tota, siinä oli kyllä ihan kivasti siinä kirjassa niinku neuvottu, että minkälaisia niinku pistoja on olemassa kirjantaan. Joo. Mutta jotenkin mä en niinku saanut ihan kiinni niistä kaikista, kun joku oli semmoinen kaksi semmoista, jotka oli melkein samanlaisia, mutta toisessa tehtiin vähän jotain enemmän. Sitten mä olisin, että, niin, että mä en niinku ihan noksannut sitä kirjoitusta ohjeesta, että varmaan pitää nyt vielä tutkia sitten YouTuben joo. maailmaa. Että miten videolta katsoa. Niin. Ja sittenhän noita, noissa kaupoissa noita kirjonta niinku settejä valmiina, että siinä on niinku kaikki, niinku, mitä sä tarvit siihen, ja sitten on ohjeet vielä. Että semmoisenkin voisi kokeilla ostaa jostain niinku, ja testata tehdä sillä ja sitten lähteä pikkuhiljaa. Vähän semmoista aloittelia. Niin, mutta just, että jos tekee jonkun perustopinkin ja sitten siihen jotakin kivoja kukkia ja kaikkia. Niin, voi, kyllä. Että. Olisi ja ihana. Farkkuihin. Joo, ja kenkiin, reppuun. Niin, joo. Meidän pitää aloittaa nyt kesällä sitten semmoinen kirjontapiiri. Innostun kyllä vähän tästä kieltämättä. Sitten meillä on teetä siinä ja joo, joo. istutaan tuolla pihalla ja kirjoitaan sitten siinä. Ja. No niin, it's a plan. It's a plan. Palataan noihin housuihin vielä unohin sanoa. Ja huomasin, että täällä mun listassa, loputtomassa listassa näkyy olevan My Favorite Things knitwearillä on tommonen Shorts Number One joo. ohje, missä on siis kans semmonen, että siinä on X määrä, oikein X määrä nurin. Että on semmoinen niin kuin leveämpi tavallaan joustin neule niissä shortsissa. Ihan semmoista perus, mutta sitten siinä oli mätsäävä toppi siinä mukana. Tavallaan, niin kuin, että voit ostaa niin tietysti erikseen ne ohjeet. Mutta se oli kyllä tosi kiva. Se oli kivan näköinen. Jotenkin fiilaan, että vois kesäksi tehdä semmoisen ihanan kotiolosetin. Voi sillä muuallakin oleilla. Niin voi. Piknikille ja beachille. Niin, niitähän voi yhdistellä, että voi laittaa vaikka eri teepaidan shortsien kanssa tai toppi erikseen jonkun farkkujen kanssa. Tai. Mutta selkeästi, niin kuin alkuvuodesta puhuttiin, niin kyllä tämä niin neulehousu on nyt, niin kuin, tää, niin kuin on nyt tämän kesän jotenkin niin kuin juttu. On, joo. Ehkä. Se niin kuin neulehousut jotenkin nostaa pikkuhiljaa tavallaan sitä suosiota. Joo, joo. Ja itsellähän siis on neuleshortsit tällä hetkellä puikoilla. Niin, totta. Toki mä oon tässä välissä nyt neulunut folklore cardiganin ja sain sen tänään valmiiksi. Se on nyt tuolla viimeisteltynä. Napit vielä pitäisi laittaa kiinni, mutta että nyt kun sain sen tehtyä, se tuli siis ihan tajuttoman nopeasti, kun oli kaksinkertainen no niin. seiskaveikka. Ja niin hieno. Joo. Eikä se oikeasti edes näyttänyt niin paksulta? Ei, ei, ei. Ja sitten jotenkin myös niin kuin tavallaan Taylor Swiftillä, kun sillä on se päällä, niin se on tosi niin kuin chunky. Mutta joo, toki nyt jälkikäteen viisana, niin olisin ehkä ostanut suoraan isoveliä, enkä kaksinkertaista seiskavekkaa. Mutta I digress. Mutta että nyt sitten, kun sain sen valmiiksi, niin nyt mulla on sitten uudestaan ne shortsit puikoilla. Mikäs niiden nimi nyt on? Suomushortsit on mulla puikoilla tällä hetkellä. Joo, ja, kivat. Joo, aloitin näitä talvilomalla ja nyt kohta saan erotella lahkeet. Niin, niin. On kyllä innoissani jatkaa näitä, mutta eipä tässä nyt olisi ollut myöskään kelejä vielä mitään niin, näitä. Jolle ei laita jotakin leggingsiä siinä. Niin, niin. Voi, totta kai voi pitää kysyä siitä, mutta että jotenkin itsellä on heti se, niin kuin, että sit kun on kesä ja on niin, silleen vähän viileitä, mutta pystyy vaikka shortsilla mennä joo, pelaan, niin. Niinpä. Joo, sulla oli niin ihanat värit siinä, kun oli pinkkiä ja valkoista ja joo, viinipunainen semmoinen. Joo. Ai että ne oli ihan toppeja, kun tässä on sivuttu, niin mä nostan vielä pari. Mä oon jotenkin hirveästi innostunut nyt niin kuin, siis Sari Nordlundin ohjeista. Joo. Mullahan on se Kaarina T-paita tekeillä. Mä en nyt odottele lankoja, koska päätin tietysti aloittaa niitä, tai sen paidan siis semmoisesta langasta, jota, siis Porco de Pazzin langasta. Italialainen lanka, joo. Mutta sitä ei ollut tarpeeksi. Aivan. Mä sitä tilasin lisää. Ja tässä kyseisessä kaupassa ei ollutkaan sitä. Siellä oli niin, varastosaldot oli mennyt väärinpäin jonkun toisen langan kanssa. Aivan, joo. Niin, mä odottelen nyt sitten, että heille tulisi maahantuoja käymään ja saisin sitä lankaa lisää, että silleen ihan kivaa palvelua, hyvää palvelua, että saan tosi odotella kiva. Ja he lähettää mulle sitten, kun he saa sitä lankaa. Joo. Toivottavasti saavat, koska mä oon tällä hetkellä niin kuin tehnyt vähän kainalosta eteenpäin helmaa ja sitten toisen hihan on saanut valmiiksi, tuo pääntien resori on tehty ja sitten toinen hiha on niin kuin melkein valmis. Aivan. Et sille ei sitä nyt paljoa puutu. Mutta silleen kriittiset määrät kuitenkin. Kriittiset määrät, ja se oli yllättävän semmoista, se lanka oli yllättävän semmoista, niin kuin, miten sen sanoisi, että sitä menee tosi paljon siihen. Aivan. Että mulla oli sitä joku 5 kerää, joo, ei se nyt itsessään riitä siihen paitaan mitenkään. Mulla oli taas joku aivopierrot, mä ajattelin, että ne on 100 gramman lanka. Aivan, joo. Tai 100 gramman keriä. Mutta kyllä mä sitten yritin miettiä, että tilaanko mä 3 vai 4 kerää sitä lisää. Sitten mä totesin, että no ehkä mä tilaan 4, että ei ainakaan nyt sitten loppu toista kertaa kesken. Joo. Että kun sitä yllättävän paljon, että ei siinä niinku montaa, niinku, ehkä joku 10 senttiä tulee aina yhdestä
kerästä sitä mittaa lisää. Joo. Mutta toki siinä on sitä palmikkoa ja kaikkea mahdollista, kun niin, sitä vaan niin uppoo siihen. Joo, aivan. Mutta joo, se on jotenkin ihana se ohje. Jotenkin mä oon niin ihan koukussa siihen, kun mä tein sitä, koska se, niin kun, vaikka siinä on tosi niin ehkä monimutkainenkin se tavallaan pintainen ole, mitä sen tulee, mutta sitten kuitenkin jotenkin mä niin opin sen ulkoa. Joo, joo. Että siitä oli niin ihana päästellä, että aina sitten mä pääsen tuon kerroksen, sitten tulee jo tämmöinen kuvio ja jotenkin se niin koukuttaa hirveästi. Joo. Niin, että mä oon ihan innoissaan sitten kaikista Sarin ohjeista. Ja nyt mulla on testineulonassa toi Poet Toppi häneltä, niin sekin on semmoinen ihanan koukuttava ohje, että siinä aina sitten haluaa päästä eteenpäin. Ja mä teen vielä yhden kerroksen, ja... Just hyvä. Niin häneltä nyt nostan sitten vielä, mitä itsekin on kattellut, toppiohjeita, niin Rokoko oli kiva, että se on semmoinen, että tässä miehustassa on vähän semmoista pintaneuletta ja muuten sileäneuletta. Joo. Ja taisi olla Kuutartoppikin aika samanlainen, että... Taitaa olla, joo. Ja sitten se... Onko se Sunracer tai joku, missä on semmoinen selkäpaneeli? Joo, se on ihana. Että se on semmoinen, niin kuin, mikä painijan selkä... Joo, toppi. Niin, semmoinen. Sekin on ihana. Jep. Jos vaan on jotain semmoista, että pystyy pitämään ilman, että rintsikaan... Niin, no vaikka näkyisin, mitä sitten. Jep, ei tunnu missä. Jep. Niin, ne on kyllä kivoja. Mm. Ja häneltä muuten sitten muita kuin puettavia vaatteita tai neulottavia, niin Salutoriet Bag... Oli aika ihana, semmoinen verkkokangaskassi. Joo, siis se on kyllä ainakaan semmoinen ikuisuus. Se oli ihana, ja kun mä oon pari kertaa kyllä virkannut kassin, mutta yksi kesä kävi niin, että mä virkkasin sen ehkä vähän väärästä langasta. Mun mielestä se oli kyllä virkkauslankaa, mutta tai sitten mä virkkasin se jotenkin niin kuin väärällä tavalla, että se oli semmoinen, että se sitten venyi ja vanu ihan hirveästi. Aa. Niin sitten mä yritin myydä sitä kirpparilla, kun mä en jaksanut purkaa sitä. No kyllä siis, mulla on niinku ihan ostettu niinku verkkokasseja muutama, niin kyllä ne venyy aika paljon. Ja sen takia mä myös tykkään niistä, että sitten tavallaan niihin uppoo vaikka ihan järjetön määrä siis niinku ruokaostoksia suhteessa siihen tilavuuteen, niinku mitä se niinku vie vaikka taskussa. Kyllä. Joo, mulla oli niinku haaveissa, ja mä ostinkin jostain kirpparilta, löytyi semmoista ihanaa niinku kukkakuviokangasta, että mä olisin neulonut sinne, niinku, tai siis ommellut sinne niinku sisävuoren, mutta en sitten koskaan saanut sitä aikaiseksi tehdä, se on edelleen se kangas mulla tällaisessa. Hyvä, että on. Että oli niin kuin sille kauniisti ajatuksissa, mutta jäi niin sitten tekemättä, mutta ehkä jossakin toisessa paikkaa löytyy sitten käyttöä sille. Mutta toi oli kyllä tosi kiva, toi Salutoriet Bag. Että mullahan oli niin kuin eniten ehkä veny siinä, minkä mä tein, niin noi olkaimet veny. Että mä en tykännyt, että se oli melkein tuolla niin kuin nilkoissa pyöri niin, se aivan laukku. Sitten kun siinä laittoi vähän enemmän tavaraa, niin sitten se oli aivan semmoinen järjettömän mittainen. Mutta toi näytti kivalta, tuossa Salutoriet Bagissa oli siinä oli kuitenkin nahkaset noi hihnat. Niin, aivan. Niin se oli jotenkin tosi kiva. Joo, se voi niinku vähän soveltaa sitten. Niin. Nyt en muista yhtäkkiä ulkoa, kun ei ole tosiaan itselläkään tuota nettiä tuossa iPadillä, niin että oliko se virkattu vai neulottu? Siitä se selviää. Any case. Kiinnostaa. Mutta verkkokasseista vielä puheen ollen, niin mä oon kertonut, että mä oon virkannut pullopussin. Ja jos jotain virkkaa tänä kesänä, niin virkkaa itsellesi pullopussi. Itse asiassa mäkin varmaan teen itselleni vielä toisen kokoisena. Inspiraation on siis saanut semmoiselta sisällöntuottajalta kuin Perunavennalta, ja suosittelen menemään katsomaan hänen storeistaansa kohdasta virkkaus highlightista, tai mikä se on kohokohta suomeksi, virkkausnimisestä kohdasta, niin siellä hän kertoo ensiksi omista virkkauksistaan, ja sitten miten hän tekee niitä, tai on tehnyt sen pullopussin. Niin sillä tavallaan ohjeistuksella on itsekin tehnyt sen semmoisen tavallaan yhden, se on niinku, onko se afrikkalainen kukka, semmoinen vähän niin kuin neliö sinne pohjaan, ja sitten siitä lähdetään tekemään sitä verkkoa ylöspäin. Sen kokoinen kuin mitä se tarvii. Ja sitten pienet hihnat siihen. Niin. Se on siis kans, itse olen menossa festareille ensi kesänä, provinssi kutsuu moneskin ja lupaa mennä katsomaan. Haaveilen, että kun mulla on se pullopussi, mutta se on vähän väärän kokoinen, siinä vähän huonot olkaimet, niin varmaan teen sitten vähän paremman kokoisen, niin että sinne mahtuu niinku tavallaan vähän pienempi juomapullo ja se on jotenkin järkevämpi se hihnahomma, että tavallaan saa sen niinku jotenkin helposti saataville sen vesipullon, kun festareilla pitää juoda paljon vettä, mutta sitten ei niinku tavallaan jotenkin ole kädet aina kiinni sinne, että mä pidän siitä kiinni, vaan saa kädet vapaaksi, mutta se on kuitenkin, että se ei ole vaikka repussa sellaista, että sitä pitää aina kaivaa niin kuin siellä. Niin on, ja mulla ainakin festareilla vähän se reppu on semmoinen ärsyttävä. Niin, mä tykkään, että on mahdollisimman vähän kannettavaa, niin ei tarvitse niin kuin kaiken tavaran kanssa koko ajan niin kuin olla säätämässä, että nyt mä otan reppua ja nyt mä otan täältä jotenkin tavaraa ja kaikkea. Niin, joo, just tämä. Että silleen, että olisi joku pikku laukku ja sitten olisi se juomapullo siinä, niin ihanasti siinä. Jep. Niin no mukana, just se, että kun mullakin on semmoinen niinku pikkureppu niinku nahkanen, niin tavallaan sinne mahtuu just se kriittinen silleen, niinku vähän särkylääkettä ja niinku, mitä ihmiset nyt tuota festarille joku?
No niin, ihan se minimaalinen. Särkylääkettä. Niin, särkylääkettä, korvatulpat, niin, mutta vaan sitten se on niin pieni, että sinne ei kuitenkaan mahdu se juomapullo. Ja sitten kun ei jaksa myöskään ihan minipieni pidipientä, niin, niin kuin se, mitä se on 0,2, niin se semmoinen pikkuvissy. Niin on, että tavallaan, että kun se on niin liian pieni, niin sitten taas niin festariolosuhteisiin, että tavallaan tarvii ainakin sen niin kuin puoli litraa vähintään. Niin, niin sitten tavallaan siihen sopiva se kyllä nopeasti kannettava. Mm. Niin, suosittelen pullopussia kaikille. Pitää ottaa listalle. Mistä langasta sä teit sen? Ihan mistä vaan puuvillalangasta, mitä mulla oli. Okei, joo. Mutta semmoinen, mikä ei niinku veny, ei villasta. No kun mä katsoin tuolla lähi kaupassa, niin siellä oli Novita noita puuvillalankoja hirveästi. Siellä oli semmoista ihana laventeliveristä lankaa. Joo, käypä napaamaan siellä. Mutta mulla oli tämä ostolakka. Ai niin, no mutta jos se menee jo niin projektiin, minkä sä tiedät. Niin. Mutta mulla itse asiassa kyllä löytyy, paljonkohan sulla meni sitä lankaa siihen? Voi kuule. Riittääkö sulla niinku esim. Yksi kerä? Kyllä siinä mun mielestä riittää grammaa. Yksi. Riippuu kuinka pitkät olkaimet tekee. Niin ja sitten jos löytyy joku vanha laukku jostakin kirpparilta, niin siitähän niin, voi ottaa se hihna. Kyllä, kyllä. Joo. Nyt lähti kyllä. Ei siihen ihan hirveästi kyllä. Inspiraatiot, että niin tästä kun kotiin meni. Joo, ota. Lähden kaivelemaan tuota. Joo, mulla sitten tuosta viljapaidasta jäi yli yksi kerä. Mutta se oli tuommoista soft linen mix. Siinä oli puuvillaa, mitähän, ei kun pellavaa, oli siinä mun mielestä vähän puuvillaa. Ja. Joo. Ota ihmeessä. Tämä ja verkkosukat. Niin, joo. Oi, ne verkkosukatkin oli niin ihanat. Mulla on niinku, siis mulla on oikeesti, mulla oli hetken, mulla oli semmonen neulejumi. Joo. Mut nyt se on niinku, ohi. Se on ohi kovasti. Niin ohi ja kovaa. Nyt on niinku miljoona projektia mielessä, mitä olisi kiva tehdä miljoona projektia meneillään. Joo, joo. Että taas menee vähän liian kovaa. Niin, että mihinkä sitä sitten keskittyy. Niin, työt haittaa harrastuksia. Sanoppa sen. No löytyykö sulta vielä jotain? Kyllä, mulla on paljon kivaa. Vaikka mitä. Noniin. Toppeja täällä paljon. Joo. Mä en ole hirveän niinku perustoppi-ihminen, mutta täällä tämmöisiä niinku kivoja niinku katseenvangitsijoita, niin tämmöinen suunnittelee kuin Ginkgo Bee, niin hänellä on tämmöinen pisu-toppi. Hauska nimi. Joo, ja tämäkin on tommoinen edestä kierrottava, ja se on tehnyt sen tommoisella niinku kaksivärisenä. Niin, että se kuvissa se on silleen niinku toisinkin päin, eli takaakin voisi niin, tuoda. Niin, että se voi olla niinku kummin päin vaan. Aika kiva. Että toinen puoli on niinku sidottava, ja toinen on niinku tavallaan ikään kuin tavallinen teepaita. Joo. Niin, tää on jotenkin semmoinen, että niinku ihana toi sininen. Joo, siinä on vähän niinku tehty kapeammat. Joo. Noi. Ja pidemmät, niin sit pystyy sitomaan niinku. Niin se on vähän tommonen kierrottava. Niin. Joo. Siis kierrottavat paidat best, ehdottomasti niitä lisää. Sitten ihana. Tää muistuttaa niitä hobbiin virkattuja housuja. Joo, siinä on aika samanlainen tuossa edessä toi kuvio. Joo. Joo. Että se, mikä siinä menee tavallaan sillä ulkosaumalla, niin tässä on niinku menee tuossa edessä topissa. Tää on virkattu ja tommonen aika niinku nirunarutoppi. En mä tiedä, pystyisinkö mä oikeesti tommoista pitämään. Mut, totta kai. Mut mä rakastan tämmösiä virkattuja toppeja ja niinku haluaisin tämmösen ihan yli kaiken. Ihanaa. Mä en kestä. Joo, sit täällä on ihan siis tavallinen tämmönen daisy top, mikä on siis niinku tommosia kukkamallisia isoja neliöitä. Ja niistä on tehty, tässä on erimallisia paitoja tehty. Tuossa on niinku tommonen ihana niinku teepaita ja sitten on 3/4 hihat. Ja mä oon joskus aloittanut siis isoja neliöpaita about tämän kokoisista ruuduista. Joo. Mä jaksoin tehdä niitä ehkä 10 ja sitten mulla meni inspi siinä. Että on se mulla jostain tallessa vielä, mutta ei niinku luoja nähköön, ei oo missään aktiivisessa työstössä. Ja sitten mulla on täällä toinenkin isoäidin neljä paita jossakin, mikä oli tehty sitten paljon isommista ruuduista. Ja sitten siinä on lisätty hapsut tuohon alareunaan. On ihana. Mutta tavallaan tässä pitäisi niinku jotenkin tautua tehdä ihan niinku hervottoman kokoisia niistä. Mm. Joku tuossa ei montaa ole. Tuossa on takana 3 ja edessä 3. Niin, sivuilla ehkä 1. Niin. Niin, tavallaan toi ei ole niin kuin joo. Että aika niin kuin niin, ja sitten ehkä myös se inspiraatio pysyisi yllä siinä, kun tekisi vaan niinku 8 ruutua. Niin, niin. Olisi niinku ihan eri meininki. Joo, huvittaa vähän enemmän tehdä semmoista. Mm. Mm. Mutta sitten myös tämmöisistä niinku nirunarutopeista, ehkä semmoinen toteuttamiskelpoinen. Tällä nyt olisi siis mitään nimeä, tämä on Dropsin, tämä on vaan otsikolla 82-10 toppi. Okei, onkohan se ollut jossakin julkaisus? Varmaan joo, ja siis joo. Kyllä mä luulen, että tämä löytyy, kun tästä vaan klikkaisi. Mm. Niin, mutta ihan siis tommoinen niin tavallinen edestä ja takaa
samanlaiset kappaleet, aika, aika korkeakauluksinen. Luonnolliselle vyötärölle tulee tuonne alas. Mutta sitten se on niinku kyljistä auki ja siinä on tuommoiset niinku narut, mitkä sitä pitää niinku yhdessä. Joo, vähän tuommoinen, niinku, miten tuo sanoisi, korsettimainen. Niin, noi kyljet joo. Niin. Niin, tämä jotenkin kiehtoo, että tämä voisi olla niinku toteuttamiskelpoinen ja niinku kuitenkin vielä... Tosi kiva. Salonkikelpoinen. No on. Festareille. Niin, kyllä, joo. Verkkohousujen kanssa festareille. No sitten tämän ohjeen, tämä on ollut yksi ensimmäisiä Ravelry-ohjeita, minkä mä oon siis ostanut. Cottagecore Picnic Toppi. Virkattu. Oon tätä aloittanut vaaleansinisestä ihanasta langasta. Enkä ole saanut valmiiksi. Joo. Se on tuolla jossain mun projektipusseissa. Joo. Ihana olisi tehdä tää loppuun, mutta en vaan jaksanut tehdä enää enempää. Ei vaan inspannu. Niin. No sitten ihan tosi söpö toppi on myös tämmöinen kuin The Daisy Crop, Ponder and Ply nimiseltä suunnittelijalta. Tämä on neulottu ja siinä on kiva tommonen selkä, missä menee tommoset niinku tavallaan, ei niinku korsettinauhat, vaan tommoset niinku suorat niinku palkit. Niinku. Kolme nauhaa. Niin. Tuommoista aika leveätä nauhaa. Joo. Joo. Niin, tota... Oi toi ihana, kun se on raitaset nuo nauhat tuolla takana. Joo. Aika kiva. Tässä on kiva varjata, että jossakin oli vähän röyhelöjä. Tämä on aika tämmöinen niinku, vähän niin kuin 50-luvun, tuommoinen niinku, vähän niin kuin bikini yläosa voisi olla. Niinpä. Että ihana tuommoinen Marilyn Monroe-fiilis. Kyllä. Fiilis niinku siinä. Oh. Ja sitten mä oon koittanut päästä uudestaan siis kiinni peplum paitoihin. Joo. Koska joo. Fiilan. Mullakin oli jossain kohtaa vähän silleen, että ei, onks peplumit tulos takaisin apua. Joo. Mut sitten mä oon silleen, no en. Nämä on ihan kivoja. Niin, sitten kun semmoisen painan saa päälle, niin sitten onkin silleen, että on tämä kyllä, tämä on aika imarteleva. Se on oikeasti tosi imarteleva muoto. Joo. Ja malli. Niin, Sofia Grönruus on suunnitellut Armi-nimisen peplum topin. Ihana. Se on aika ihana. On. Ja ehdottomasti voisin ottaa sen kyllä puikoille. Sitten ehkä semmoinen niin suunnittelija vielä, minkä nostaisin. En tiedä, tuunko ikinä häneltä mitään neulomaan, mutta siis aivan ihania... tämmöisiä niin kuin toppeja ja vähän niin kuin alusvaatteita, niin suunnittelee joo. Naked Knit. Okei. Ja tota niin, hänellä on tosi paljon tämmöisiä niin kuin braletteja ja toppeja ja sit niin kuin housuja erilaisia. Tykkään tosi paljon. Tosi kivoja. Niin, aika tämmöisiä niin kuin simppeleitä, vähän eri muotoisia, vähän eri mallisia. Olisi kiva nähdä, että miltä nämä näyttää niin kuin ison ihmisen päällä, jolla on oikeasti jotain kannettavaa. Vähän enemmän muotoja. Niin, että nämä on aika niinku, silleen, niinku samantyyppisiä kehoilta nämä ihmiset, joilla nämä on, mutta nämä on aivan ihan, mä tykkään kyllä näistä. Ja Novitan talvilehdessä, vaikka kevätlehdessä, oli kans niitä tavallaan braaletteja ja semmosia niinku neulottuja rintaliivejä. Niin, niin tavallaan, että joku semmoinen olisi kyllä kiva tehdä joskus, mutta mä oon niin skeptinen siitä sit silleen, niinku, että no, kun se on vaan niinku kivan näköinen, kun ottaa kuvia, mutta että ei sitä niinku... Joo, mäkin on tehnyt Jessie Made, miten se nyt sanotaan. Joo. Niin hänellä on Ripple Bralette-ohje. Ja tein kahetkin sillä ohjeella. Jossain kohtaa hetken aikaa käytinkin, että aina kun oli kotona, mä laitoin sen niinku alle ja sitten yleensä teepaidan sitten vaan päälle. Että jotenkin vähän silleen, että on kuitenkin tukea, mutta että ne on aika rennot ja mukava päällä ja hengittää kivasti. Niin... Mistä langasta? Ihan fingerin vahvusta. Taisi olla jotenkin käsivärjättyä. Joo. Ohutta lankaa. Niin, oli kyllä kiva. Eihän siinä nyt hirveästi supporttia ollut, tukea ja näin, mutta että jotenkin tosi kiva. Ja, mutta nyt en ole hetken käyttänyt. Ei ole ollut niin kuin, sekin on vähän semmoista kausittaista, että välillä on kattellut niitä siellä kaapissa, että pitäisikö noin purkaa ja tehdä jotakin muuta, mutta en mä nyt lähde kuitenkaan. Se on aika kiva. Niin, ja sitten tänä kesänä voi olla taas semmoinen fiilis, että tekee mieli pitää niitä. Joku mulla oli jossain kohtaa, niin kuin alun perin se ajatus oli semmoinen, että mä pitäisin niitä just kesällä ja niin kuin korkeavöytäisten housujen kanssa ja kaikkea tällaista, mutta sitten se on jotenkin jäänyt semmoiseen kotikäyttöön ne topit. Niin joo. Mä en ole niin kuin uskaltanut laittaa ne kesällä. Olaatteeksi. Niin. Nyt vaan. Tämä menee taas nyt siihen festarikategoriaan, että ne verkkohousut, se bralette ja sitten... All in. Niin, koska siis... Pullopussia. Joo. Koska siis, jos pitää parasta pistää kesäfestareille päälle, niin kyllähän se nyt sitten täytyy olla neuluttua. Totta kai. Virkattu. Koska se on myös se kalliin. Älkää tilatko halpamuotia mistään tuolta... Mistään. Aasiasta tai muualtakaan, vaan tehkää vaatteenne itse. Saatte just sitä, mitä haluatte. Oli muuten aika hauska... Tuosta kalleimmasta tuli mieleen, somessa on pyörinyt se, mä en muista, onko muutkin tehnyt omia variaatioita, mutta joku tuli vastaan meemi tai riili siitä, kun joku oli silleen, että mies sanoo, että pistä kallein asusi päälle, ja sitten rupeaa vetämään kaikkia neulottuja vaatteita päälle. Että... Se on juurikin näin. I feel you. Sekä aikaa että rahaa. Kyllä. Mites tota sun
pääsiäinen meni, tuliko paljon neulottua? No tuli. Osallistuit neulemaratoniin? Osallistuin neulemaratoniin ja lähdin sitten ihan all in meiningillä menemään. Ja tota niin, niin. Aloitin ihan, nyt oli uutena, oli startiitti viikonloppu, eli semmoinen niin, kuin, niin sanotusti osa supermaratonia. Joo. Eli kun normaalisti se olisi niin kuin noin viikon mittainen se maratoni, niin se alkoikin jo sitten edellisenä viikonloppuna perjantaina. Tämä startiitti viikonloppu, eli jokaisena perjantaina, lauantaina, sunnuntaina saa aloittaa yhden uuden projektin, ja ne metrit sai laskea siihen niin kuin maratonin metreihin. Niin mähän nyt aloitin sitten 3 uutta. Pitää oikein miettiä, että mitä mä aloitin. Mä aloitin tekemään semmoista adorable donitsityynyä toisen. Joo, se oli sepä. Joo, aloitin sen mun mielestä perjantaina, ja mä tein sen niin, että mä sain sen jo lauantaina valmiiksi. Kova. Se oli semmoista ruskeasta langasta, se taisi olla Novita halaslangasta, ja sitten tuli enemmän semmoinen ruisleipä kuin donitsi. Musta se on ihan jotenkin symppis se ihana, joo, että se on siellä tyynynä täytisen. Sä voit siihen kirjoa sitten vaikka jotakin pieniä nomparelleja päälle. Niin, niin no kun mä mietin, että siinä on niin kuin normiohjeessa on silleen, että semmoisia niin kuin 4,5 cm pätkiä niin kuin langasta tehdään, että siitä tulisi vähän niin kuin nomparelleja semmoisia. No niin, justiin joo. Näin, mutta en mä sitten ruvennut tekemään, se on nyt ruisleipä sitten. Selvä. Ja nukkuuko sun kissa siinä päällä? Ei, se itse asiassa oikein ole kiinnostunut, mutta mä katsoin, että tällä ohjeen suunnittelijalla olisi myös semmoinen mini-donitsi-ohje. Mm. Että jos tekisi meidän kisalle sitten oman pikku-donitsin. Pitäähän silläkin nyt olla. Niin, pikku-donitsi hänelle. Kyllä. Ja maratonilla. Vielä semmoinen lelu, semmoinen niin kuin kissalle. Niin, niin jo. Olisi ihana. Maratonin viikonloppuna tai startiitti viikonloppuna aloitin sitten myöskin. Mä ajattelin, että mulla on jotenkin pitkään semmoinen, että mä en kyllä enää ikinä tee huivia. Joo. Mutta aloitin huivin. No niin. Minkä mallisen? Caitlin Hunterin ton Time Trades shawlin. Mä oon tehnyt sen kerran aikaisemmin, mutta mä tein sen keltaisesta langasta, tai semmoista, niinku, että sillä oli niinku harmaata, valkoista, mustaa ja keltaista. Että vähän semmoinen, sen langan nimi oli muista talitintti, lohitarjaluola, joo, talitintti langasta. Siis ihana, siis niinku silleen, että ei se niinku rumaa ole eikä mitään, mutta siis kun se vaan värinä oli sitten semmoinen, että mä en vaan niinku käyttänyt. Että ihana, se oli niin pehmonen, se oli niin ihana lanka ja kaikkea, mulla niin harmitti, kun mä en ollut käyttänyt sitä. Onneksi mä nyt löysin ostajan sille huiville, niin mä myin sen alkuperäisen. Niin yhtäkkiä tuli mieleen, että miksi mä nyt aloittaisin uutta, että kun mulla oli se lanka, mitä me värjättiin, tai värjäsin meidän värjäysjaksossa, ihana pinkki. Niin mä oon, että nyt tämän mä otan nyt tähän. Joo. Sitten mä illa kaivelin mun lankavarasta ja sieltä löytyi Saaka Wooliin semmoinen vaaleanpunainen, vähän meleerattu, mutta aika solid. Niin sen siihen kaveriksi. Ja sitten mä otin vielä jotakin, taisi olla Silmunoidan semmoinen harmaa meleerattu lanka vielä kaveriksi. Joo. Että sehän on se alkuperäinen ohje niin, että siinä on mun mielestä 7 eri väriä, että se niin silleen feidataan pikkuhiljaa tummemmasta vaaleampaa tai vaaleista tummempaa. Mutta mä päätin nyt ottaa noin 3 väriä. Joo. Sitä on tehnyt. Se on kanssa tosi kiva, että siinä on tosi simppeli se niin kuin mallikerta ja se kuvio. Että se on niinku jotenkin semmoinen kanssa, että mä tehen testoit vielä ton ja ton ja ton, niin sit mä pääsin tohon kohtaan. Ja sit mä pääsin siihen kohtaan, että nyt mä haluan jatkaa vieläkin lisää. Ja joo, aivan. Että oli hyvä maratoni, neulottava. Ja sit mä aloitin ton testineulen poettopin. Sit mä tein sitä meidän salaista sukkatestineuletta. Sit mä sain pohjolapaidan melkein valmiiksi. Että mä olin siinä, kun maratoni alkoi, niin mä olin erotellut hiat ja vähän olin tullut helmaa alaspäin. Ihan niin kuin muutama sentti. Kova suoritus. Mä melkein sain sen takia valmiiksi, koska mulla loppui lanka kesken. Oi roska. Siis helmasta puuttuu enää joustin. Noniin. Se on pian valmis. Se on pian valmis, pitää ostaa vaan. Menin käymään paikallisessa seinällä noissa käsityötarvikkeen. Niin, niin siellä ei ollut kun mulla on Dropsin Nordia, sitä lamentelia, niin siellä ei ollut sitä väriä. Aijaa. Olisin vaan käynyt hakemaan nopeasti yhden kerran, mutta ei ollutkaan. Eikö niin. Upassakaan? Ei ollut upassa. Oho. Että en mä käynyt sitten ompelutus, mutta mun mielestä siellä ei oo. Joo. Entäs tuolla, käyt sä puuilos? Niin siellähän on muuten noita Dropsin lankoja. Niin, sielläkin olisi voinut. No pitää mä mennäkin katsomaan. No niin, joo. Heti huomenna, kurvaan töiden jälkeen sinne. Kyllä. Pelastakaa minut, niin saa tehtyä sen valmiiksi. Ja mitähän mä vielä neuloin? No sitä aika paljon. Niin ja sitten mä teen äitille pitkiä raitasukkia, niin sitä on neulonut niitä sukkia. Joo. Ja onkohan vielä jotakin? Tuntuu ihan hirveältä määrältä. No siis kyllä, sulla on ihan siis tajuton määrä, että kyllä töitä nyt tällä hetkellä puikolla. Oh.
Mutta hyvä, että on vähän joka hetkeen jotain. Niin on, koska ei aina ole fiilistä, vaikka seurataan tiukkaa ohjeita tai joskus haluaa pistää silleen aivot narikkaa tähän vasta perussukkaa. Mutta se on vähän paha, kun sitten jotenkin on semmoinen fiilis, että haluaa saada valmiiksikin välillä. Niin, niin sitten vähän semmoinen, että mitä mä nyt teen, että mä saisin valmiiksi tai jo. Joo, ei ikinä tule niinku valmista sitten niin, toisella. Niin. Se on välillä sitten semmoista, että jos on paljon semmoisia, jotka on vähän pitempiä töitä, niin sitten sitten vähän semmoinen tuska. Kyllä. Mutta hauskaa kuitenkin pitää olla. Ja. Kyllä, joo. Rakkaudesta laji. Kyllä. No olitko sä neulomaratonilla mukana? Mä meinasin, mutta ei, siis töissä oli niin kova meihem, että mä en vaan niin kuin enää revennyt sit niin kuin siihen. Joo. Ja sit mulla oli siis melkein viikko, kun mä en niin kuin koskenut mihinkään käsityöhön, koska en vaan kerinnyt, kun meni sit aamulla aikaisin töihin ja sitten iltaan asti oli, niin joo. Toi pääsiäinen on vähän tuommoista sesonkia meillä tuolla meidän firmassa. Kyllä. Mutta tota, niin nyt sitten taas, kun oli pääsiäisenä vähän vapaalla, niin kerkesin taas neuloa. Ja tosiaan se folklorikan on nyt valmis, se siis ihan ennätysajassa. Mä en käsitä. Se on niin ihana. Instagramissa tuossa vähän kyselin, että minkälaiset napit mä siihen laitan, mutta katsotaan, nyt kun se kuivuu, niin sitten mä kiinnitän siihen napit vielä. Suomusortsit on puikoilla ollut jo hetkestä ja niitä jatkan nyt seuraavaksi. Ja ihana päästä jatkamaan, mä sain just tehtyä lyhennetyt kerrokset, niin on innoissani kyllä siitäkin edelleen. Ja sitten tosiaan tämä salainen testinelotosukka. Mä rupesin itse asiassa tekemään, vaikka mä vähän vihasin itteeni ja elämääni, kun mä tein sitä, niin mä rupesin nyt tekemään sit kuitenkin paria. Vaikka mä ajattelin, että en tee, että mä teen vaan tämän yhden sukan, koska oli niin kuin työmaa tehdä tätä. Joo, siinä oli kyllä yksi vaihe, mikä oli tosi työmaa. Joo, ja siis pitkiä langanjuoksuja 3 väriä yhtä aikaa, niin se oli kyllä niin kuin ikävä. Mutta lopputulos palkitsee. Kyllä, joo, ja sitten tuli lopulta hyvä sukka ja kiva niin kuin näin. Ja, mä olin siis eilen Seinäjoen Euroviisuklubin Euroviisujen esikatselussa, missä me katsottiin kaikki ne esitykset, musavideot, ja sitten pisteytettiin ne Euroviisutyyliin. Totta kai. Niin sitten mä olin silleen, että kun mun folklore oli niinku just valmis 2 riviä vaille, niin mä sanoin, että mä voin ottaa sitä, että mä tarvitsen jonkun, missä kestää pidempään. Joo. Että ne ollaan 3 tuntia katsoa niitä videoita niinku siellä. Ja niin sitten mä otin sen, tää sukka on mulla vielä tuoreessa muistissa, niin mä rupesin tekemään nyt sitä sitten paria sille. Ja mulla on tässä podcast-sukka myös, nyt ollaan kantapää juuri saatu valmiiksi. Tada! Ja tää on ihan tämmöistä niinku aivot narikkaan, ettei tarvitse seurata ohjetta. Mutta Elven Armor Pullover on varmaan nyt seuraavaksi puikolla, tai sitten se, mistä mä mainitsin, se Bed Jacket. Joo. Niin tää on ehkä toinen, mutta mulla ei ole vielä lankoja katseltuna siihen, tää on sporttia, pitäisi olla. Joo. Niin pitää ehkä vähän tsekkailla, että löytyykö tätä varastosta valmiiksi. Plus ehkä se ohje pitäisi ostaa myös. No se on se nopein vaihe. Niin kyllä, joo. Siitä pääsee kyllä yli ja ympäri. Mutta joo. Mutta mun täytyy sanoa, että kyllä mulla pikkusen on ajatukset jo ehkä tuolla niinku joulussa. Sos. Okei, koska myönnän, itselläkin on ollut tässä mielessä, että voisi aloittaa jo joululahjojen tekemistä. Niin, juuri tämä. Että tavallaan, että jos nyt ottaisi niin kuin tässä välissä yhdet joululahjassukat esimerkiksi puikoille, tai sitten jos mä haluan tehdä jollekin vaikka jonkun isomman työn paidan niin, tai villatakin, kyllä. Niin nyt kun sen ottaisi, niin ei olisi sitten ihan niin kuin verenmakuisuussa niin kuin iltaa ennen. Marraskuussa silleen. Niin, silloin on ihan hirveä drive tehdä kaikkea muuta, ja yleensä itselle kaikkea kivaa vielä niin kuin niin, kylmiksi kuukausiksi. Niin tavallaan, jos nyt ottaisiin jotenkin pientä sievää puikoille tässä vaiheessa, tekisi jonkun välikäsityöjutun, niin sitten vaikka sitä neulos muiden ihmisten aikana ja lahjansaajan aikana, niin sitten ne enää muistaisi, kun siinä on niin kauan. Niinpä. Tai sitten on silleen, teikö se näitä muille? Niin, mä väitän, että en itsekään ne muistaisi. Niin. Mutta joo. Sitä tässä vähän pohdin, että. Ja sitten se toinen pullopussi pitäisi ottaa nyt kasselle semi-akuutisti, että kaikki kerkee sitten. Kyllä. Kesää varten. Vähän myös tietysti se, että mä oon heti kun kesälomat alkaa, tai siis kun peruskoulu päättyy, niin siitä heti seuraavalla viikolla lähden siis leirille, niin sitten se on aina semmoinen, että pitää jotenkin miettiä jotain järkevää sinne leirille tehtäväksi. Totta kai. Että kun on viikon siellä, niin ehtii paljon neuloa yleensä. On sen verran väliä aikataulut. Ja tavallaan se yhdessäolo on semmoista, että siinä voi käsityö olla samalla mukana. Niinpä. Niin. Mutta sitten kuitenkin se, että paljonko mä lankaa rehaan sinne, ja mikä on semmoista, että mä pystyn neuloista ilman ohjetta, että pitää kuitenkin olla skarppina ja niin kun kyllä. Mulle pitää pystyä keskustella samalla, kun mä neulon. Niin tällaista mietin. Suomusortsit mulla oli edellisen kerran leirillä. Joo. Niin, jotain vastaavaa. Sulla pitää ottaa semmoinen oma matkalaukku kaikille neuleille ja langoille. No, mutta mun pitää itse rehata se kallion päälle sinne rakennukseen. Slippery slope. Kaiken mitä kantaa, niin pitää kantaa myös pois. Niin. No joo. Mutta tämmöisiä ajatuksia kesää kohti, kun menen niin. Mutta ehkä se on se Elven Armor paita. Se on kuitenkin niin kuin silleen, että sit siinä tulee niitä laskoksia, mutta että siinä ei tavallaan tarvitse ehkä tuijottaa sitä ohjetta ihan niin tiukasti. Niin se voisi olla. Joo.
Ja sen meidän on tehdä kanssa itse puuvilla langasta, niin mä luulen, että se on kanssa hyvä idea. Joo. Tulee vähän semmoinen kesäpaita. Niinpä. Mulla on ollut kans vähän tolleen niin kuin lotriteemaan mielessä Sari Nordlundin yllättäen. Mm. Toi Rivendell pusero. Se on ihana. Se on jotenkin niin ihanaa. Joo. Mä niin viilaan, kun sit siinä oli yhdessä kuvassa, sillä oli niinku se, se oli semmoinen V-aukkonen paita, niin sitten sillä oli semmoinen vaalea, aika korkeakauluksinen toppi joo. siellä alla. Ja sitten oli vähän korua siinä ja näin. Mä sitä, ei just tuommoista, mä haluan pitää tuommoista. Mielessä se on ollut, toki mulla ei sitä lankavarasta olisi ole sitä lankaa siihen, että en tiedä milloin teen, mutta on se ollut ihan kivaa tässä nyt niin kuin tuolta lankavarastoista niin kuin keksiä kaikkea projektia. Että vähän on tullut tehtyä niin kuin kaikkea erilaista. Että just tämä Adorable Donitsi-tyyny on vähän erilainen. Siihen sai niin kuin, mitenköhän siinä meni? Menikö siinä niin kuin 100 metriä ja, ei kun paljonko seiskaveikkaa yhdessä kerässä? 200 metriä? En mä muista ulkoa. No kuitenkin siinä meni niin kuin puolet seiskaveikan kerästä. Joo. Että mä sain niin kuin, mulla oli pinkkiä valkoista, niin mä tein semmoisen pinkkivalkoisen. Niin voisi tehdä vaikka toisenkin. Ja sitten mulla on lisää sitä, kun ei oikein välillä aina sukkien tekeminen inspaa. Mitä? aina on hyvä aika tehdä sukat. Kyllä mulla töissä on aina joku palverisukka meneillään. Että silleen tulee kyllä sukkia. Justiin sain yhdet tämän vuoden puolella aloitetut palverisukat valmiiksi. Ja tosin toiset halutin tekemään palaset sukkia. Mutta se paita on tosiaan mielessä. Ja mitähän muuta? En mä tiedä. Enemmän on mielessä niin kuin vaan saada noita aloitettuja valmiiksi. Niin, no kyllä, joo. Se on aina hyvä prioriteetti neuvolle. Mutta vähän noita just, mistä puhuttiinkin, noista Stonekinitsin sukat, niin ne vähän on nyt niin kuin innostanut. Vähän tuommoista pienempää välillä, kun niin paljon on tullut tehty tosi isompia. Niin, ja sitten kun niissä kestää aina valmistua, niin sitten on kiva tehdä joku pikku välikäsityö. Kyllä, joo, ja niitäkin voi tehdä lahjaksi. Mm-hmm. Että myönnän, itselläkin on mielessä vähän joululahjat. Mm-hmm. Toki edellinen, tai siis viime vuoden joululahja on vielä kesken, kun mä annoin porukoille neulalahjakortit. Niin, eikö nämä pitkät sukat sun äidille ole nyt niin kuin joululahjasukat? Just se. Mutta kun ne tosiaan, äiti haluaa ne tänne niin kuin puoleen reiteen ja niin ohuesta langasta. Kestää hetkin. Ja monesti niin kuin, oikeasti niin kuin eka sukka on jo melkein niin kuin tuolla polvessa. Että ei se nyt oikeasti meni kauan, mutta kun se ajatus siitä, että ei saakeli, kun on niin pitkät. No mutta entä jos sä neulot niitä niin kuin antaumuksella ja annat niille joululahjaksi tänä vuonna? Surprise! Jep. Tai äitienpäivälahjaksi. niin kyllä, joo, jos ne on niin nopeasti valmiina. No kyllä mä uskon joo, että mulla on niin tuon testitopin jälkeen, mä ajattelin, että mä otan ne niin kuin superneulontaa, että mä saan ne niin äitienpäiväksi valmiiksi, niin saa sitten alkaa miettiä seuraavaa joulua. Kyllä. Varmaan taas pitkiä sukkia. Toivottavasti ei, mutta niin. Mä oon niin monet jo tehnyt. Että. Sä voitko ottaa tehdä täysin päinvastaiset, että tehdä joku semmoiset niin kuin sisätossut. Että jos teidän äiti tykkää niistä pitkistä, niin sitten täysin päinvastana. Että sitten niillä on eri funktioja, ne olisi vaikka jotenkin. Niin, kyllä. Että tykkäisikö hän semmoisista. Niin, jep, joo, se on semmoinen sukkien suurkuluttaja. Että aina, hyvä, että jos tekee sukat, niin ei mene pieleen. Kyllä. Joo, ja itse asiassa äitienpäivästä puheen ollen katson, että Niina laitin järkkää taas äitienpäiväsukkan yhteisneulontaa. Se on ollut mulle semmoinen aika niin kuin vakio, että sitten mä oon niin kuin, niitä lyhyitä niin kuin neulonut useampanakin vuonna äidilleni. Joo. Äitienpäivää, että jos lankaa löytyy varastosta, niin voi olla, että mutsi, jos kuuntelet, niin tiedät, mitä saat. Samaa meininkiä kuin aikemminkin. Kyllä. Joo, mutta kyllä. Jos se toimii ja, niin. Ja sitten kun aina kun äitinkin kanssa tässä nyt nähdään, niin yleensä hänellä on ne jokkupillasukat. Niin, ai että. Se on kyllä parasta, kun sä teet lahjaksi jotain ja sitten menee käyttöön. Jep. Mikään ei ole siis parempi palkintoa, kiitos niin, siitä, kun niin. Ne on käytössä. Mä vaan että ai että mä tein tommosen ihanan ja se tykkää niistä ja sitten tulee niin hyvä mieli. Jep. Siis näin myös isäni rassas autoa, mä oon tehnyt siis Novitan sit heijastinlangasta joskus pipu hänelle, siis usein vuosi sitten. Joo. Ja sit hän oli se päässä sitä tekemässä, musta hyvä, kun oot siellä pimiässä. Niin. Heijastin pipu päässä, että se oli niinku. Tullut käyttöön. Niin, että ei mulla tavallaan ole väliä, onko se sun pyhä pipu vai sun tommonen niinku just auton rassas pipu, mutta se on niinku. Tää asiat on käytössä. Niin, se on niinku paras kiitos. Mitä voi neulomisesta saada. Kyllä. Kiitos kun olet kässäkaffeella meidän kanssa. Seuraa meitä somessa ja kommentoi, mitkä on sun tämän kesän to-do-listalla, minkälaisia kesäprojekteja otat puikoille ja koukuille. Ja muista tilata meidän kanava, tykätä tästä jaksosta ja nähdään ensi viikolla. Moi!